Alicia, juutalaistyttö. Kävin peltotöissä saadakseni viipaleen leipää ja hieman piimää. Joskus sain leipää enemmänkin, jos sitä jäi muilta yli. Olin keksinyt näppärän keinon, jolla sain selville, oliko maanviljelijä puolalainen vai ukrainalainen. Olen jo aiemmin kertonut, että asukkaat olivat hyvin uskonnollisia. Tämä on ote kirjasta Alicia, juutalaistyttö, jonka on kirjoittanut Alicia Appelman-Jurman. Tämä on hänen muistelmateoksensa. Tämän on julkaissut Wailing Years vuonna 1988 ja luen sivulta 151. Ja Alice kirjoittaa: puolalaiset olivat roomalaiskatolisia ja ukrainalaiset ortodokseja. Kummallakin kielellä tervehdys tarkoitti ylistetty olkoon Jeesus Kristus. Ja sitten annettu vastaus oli aina ja iankaikkisesti aamen. Puola ja Ukraina ovat hyvin samantapaisia kieliä. Päätin mumista tervehdykseni niin, ettei se paljastanut, kumpaa kieltä käytin. Kuuntelin tarkasti vastauksen ja siitä sain selville, kumpaan ryhmään maanviljelijä kuului. Menetelmä toimi loistavasti ja kielen mukaan olin joko puolalainen Helka tai ukrainalainen Slavka. Nimen Slavka olin lainannut ystävältäni ja lainaus loppuu. Tässä tuodaan esille niitä keinoja, millä lailla juutalaiset pystyivät piilottelemaan, olemaan piilossa useamman vuoden Ukrainan ja siellä Puolan alueilla. Rajathan siirtyivät ja kun siellä sitten täytyi etsiä toimeentuloa, oltiin peltotöissä, niin välillä peltoisäntä oli puolalainen ja silloin piti tervehtiä puolan kielellä. Ja sitten kun peltoisäntä oli ukrainalainen, täytyi sitten tervehdykset olla ukrainan kielellä. Näin he eivät voineet sitten tietää sitä, että Alicia oli juutalainen. Alicia ei ollut ainoa, joka pakeni tällä lailla, vaan siellä oli heitä paljon. Ja Alician äiti kulki Alician mukana pitkän matkaa niin kauan, kunnes hän sitten menehtyi. Ja kerron lopussa, miten Alician kävi lopuksi, kun hän pääsi laivalla Haifaan. Laiva kiinnittyi laituriin ja meitä 3 viikkoa uskollisesti palvelleet koneet jysäytettiin toisen kerran kaappauksen jälkeen. Pysäytettiin. Hiljaisuuden keskellä kuulin vaimeaa laulua jostain laivan uumenista. Äänet voimistuivat ja vähitellen ne paisuivat laulun ja valitusvirren sekoitukseksi. Sitten tajusin, että se oli Hatikva, Israelin maan kansallislaulu. Liikutuin syvästi ja silmäni sumenivat kyynelistä, kun yhdyin tukahtuneella äänellä sen haikeisiin säkeisiin. Englantilaiset seisoivat juroina, kun 100 äänet lauloivat. Kun muukalaisna täällä sydän sairas lyö, kaukana siellä on lupausten maa. Vain kastehelmet taivaan kuniseppel vyö.
sankarhautaa isäin koristaa. Tämän suomennus on Yrjö A. Lummen ja tämä on tuosta kirjasta sivulta 397. Eli Alicia pääsi kotiin pakomatkalta Israeliin. Kiitos.